Moi vaan kaikille, ja tänään me pelataan Snake, joita mä oon teille luvannut jo pelata pitkän aikaa. Mutta eka vaihdetaan täältä tää ulkoraskini. Mut joo. Niin tänään me pelataan Snake jo ensimmäistä kertaa mun kanavalla. Ja tätä tulee myöskin lisää tälle kanavalle. Ja mä oon todella lähellä 30 tilaajaa, joten saataisko 30 tilaajaa marraskuussa vielä, niin mitä mä teen? Niin saataisko marraskuun aikana 30 tilaajaa? Koska jos me saadaan, niin sitten tulee kyllä semmonen todella hyvä 30 tilaajan spesiaali. Ja mä oon yllättynyt siitä, että se mun nimetön montage. Tai no, ei se ollut se nimetön, mutta se missä se pelkkä joukko kaatuu. Niin mä en ymmärrä miten se on saanut niinku 400 näyttökertaa. Koska mä tein sen illalla, koska mulla oli ihan tylsää. Ei mulla ollut mitään tekemistä, niin mä tein sen. Mutta en mä ajatellut, että se poksahtaa tänne internettiin tollaan. Niinku 400 näyttökerralla. En elvytä. Ja mun paras on suunnilleen 40 000 tässä pelissä. Koitetaan nyt saada jotain edes irti tästä, kun mä vaan menen tappaa jonkun hyvän pelaajan, niin sit mä pääsen liikkeelle. Tai sit mä odotan, että joku muu tappaa, niin ja sitten mä vaan kerään siitä ne baksit tai mitä näitä. Okei, Victoria on nyt katsotaan siitä. No ei sitten. En elvytä. Koska uusi peli on. Koska tää on nyt ihan tarpeeksi hieno. Sinä ei saa boostia käytettyä. Yes. Mä kuolin heti, mä vedin boostia. Koitetaan nyt päästä edes vauhtiin tässä hommassa. Yes. No nyt tää lähti liikkeelle. Tää lähti kulkeen tää homma. No ei lähtenyt. Kaikki tulee mun eteen. Vitsi, siitä ei päässyt enää läpi. Kun mulla oli toi vitsin sumu-efekti tai semmonen. Worstmeme. Yeah. Miksi noi tulee tällä boostilla tielle? Elvytetään nyt, kun ei tarvitse katsoa video. Tai siitä mainosta. Miksi mä menin tuonne sisään? Mä tajun, että mä en tiedä. Nyt mä en pääse pois sieltä. Perhanaa, mä kuolen tähän koko ajan. Mä haluan päästä nyt vauhtiin tässä. Siitä pääsen vielä läpi. Oliko pakko just tänne mutipita? Oliko nyt kivasti tehty? No oli. Oli kivasti tehty, kun se kuoli siihen. Wow. Nyt mä pääsin. Ei onnistunut. Tuommoista hakua montaa, kun yrittää päästä tänne
kärkisijoille, mutta nyt on onnistunut. Nyt mä pääsen varmaan 3. Joo. Mä oon aina kuka selvistystä. Tulee sitten ransina tänne. Fights! Hei, mä oon 2. Mä haluun ton Victorian pois, niin sit mä oon 1. Troll. Mä elvytän. No, ja nyt. Melkein kuolin tuolle. Niin, nyt jatkaa. Nyt mä varmaan pääsin ainakin 3 tonniin, kun mä pääsin tähän vauhtiin. En mä tiedä. Mitä mieltä muuten olette, että kohta alkaa joulu? Tai joulukuu. Niin silloin tulee mulla joulukalenteri. Ja silloin tulee hei sitten joka päivä video. Joka päivä video, niin silloin mulla tulee varmaan koko niinku vuoden kovin YouTuben kanssa vörkkaaminen. Tai siis, en nyt sanois, mä grindaan tai teen näitä videoita. Voisin tehdä jo joulujaksoon videoita valmiiksi, että mä voisin julkaista ne sitten myöhemmin. Ei se nyt tätäkin mä kuvaan tällä hetkellä 13. päivä marraskuuta. Ja varmaan sit kun mä julkaisen tän, niin on joku 17. päivä. En ole varma. Jotain sinne päin. Victoria. Menisit nyt hyvään paikkaan, Victoria, että sä voisit kuolla sinne. Right. Hemmetti toi kääntymiskontrolli, ihan hirveä. No nyt taas päästiin peliin. 16 vuotta. Ei kun 1600. Eli 1600. Clubstep. Vai eteenpäin. Missä on Victoria? Mä haluun sen hengätä. Sponchard. Sinne meni. Se on Victoria. Vanro. Tapas se. Nyt. No okei, Vanro. Noin käy, kun et tappanut sitä. Ja no en mä tästä kyllä osaa tappaa, kun se on niin perhanen. Mutta mä tapoin sen Vanron silti. Koska se on mulle itselleni hyväksi. Sama homma sulle. Sä et tappanut sitä, niin mä tapan sut. Ja sit Victoria, kun se ei tappanut jotain tommosta huruilutyyppiä, niin sitten säkin voit luoda se huruilu. Koska Victoria on semmoinen, minkä pitää tappaa. Pokerface. Mene Pokerface kuolla. Ei Pokerface kuolla. Ei oo kuolla. No ihan sama. Tää on sitten tietysti se mun Samsungi, että tällä kanavalla ei sit tuu enää tileshoppia. Koska mä en löydä sitä Play-kaupasta, koska mulla ei ole iPhonea, niin mulla ei ole Playkaa. Ja mun mielestä iPhone ei ole hyvä, joten mä en käytä sitä. Joten mulla ei vaan ole App Storea ja sillä selvä. Ja mulla on Play-kauppa ja sieltä ei näköjään löydy sitä, niin
mä pääsin Victorian yli. Tappakaa se silti. Victoria, mä tapan sut vaikka mä oon sua korkeammalla, koska muuten mä saan sinulle näkymättä. Victoria, tule tänne! Tule tänne sieltä! Perhanan tyyppi, mä lukitsen sut. Ajaa, et se näköjään yrittää olla paras. Se on sillä, että sä et mua lukitse tänne, vaan mä lukitsen sut. Hei, sä veit mun kruunupaikan. Brr. Nyt mä tapan jonkun muun ja menen takaisin. Joo, siitä. Älä varasta noita. Vitsi, se pääsi jo 4 tonne. Eli mäkin pääsin kyllä, mutta... Mutta se on 4000... Se on 4500. Why? Miksi se on 4500? Mä lukitsin mukaan. Victoria kuoli! Jee! Yes! Yes! Se kuoli vihdoinkin. Nyt mä saan olla yksin paras pelaaja ikinä. Mähän sanoin siinä jakson alussa, että tällä yrityksellä mä pääsen sinne 3 tonniin ja nyt mä pääsen yli 3 tonniin. Kato, mä en muilla. Aina. Mulla oli pakko kuollut tähän alle. No niin, täältä noin. Laitoin hetkeksi paussiin. Tää jää kontrollia sitten. Ai nyt loppukaussi. No niin, tuolla jotain. Wow. Tän verran tuhlasin noiden boostia. Piti mennä hakemaan tommonen pikku klöntti, mut kyllä mä sain siitä etua. Kyllä mä varmaan 10 tonnia vielä. En mä tiedä vedänkö 10 tonnia enää tässä edes. Pizza. No sitä mukaan sanoo pizzaboit ja DNA-voit kuolee niitä. Kyllä mä varmaan 10 tonnia pääsen. Tätä vauhtia mä sinne 10 tonnia vielä tässä videossa mennä. Sitten kun vielä toi DNA kuolisi, niin olisi parempi. Icebox. Sama, Icebox. Wow, täällä on paljon. Sieltä ei saanut, mutta en mene hakea, kun on. Toi toinen tyyppi on tuolla edellä. Sitten mä viilan ihan mitä reina. Wow! Tuolla menee mun häntä. Mä menen valtaan tommosen pikkualueen. Älä tee noin. Karage. Ja mitä ne kaikki. Täältä oikein pitkä kierros. Ja sinne. Nyt ne on lukittu. Nyt mä käsin tänne ympyrää. Noin, nyt mä oon täällä. Missä DNA DNB on? Vai onks se on tuo? Mä lukitsin 2 tänne. Kato, kyllä mä sain 10 000 tässä videossa. Wow! Kuka sai boostin ja tuli tänne? Älkää tulko tänne! Tää on mun hotelli. Voi tappaa mut. Etsin boosti palaa. Tai no, kyllä mä tykkään tällä boostia.
ideana DND. Kuolisit nyt sinäkin iso käärmettä tätä. Sekin on nyt kakkonen. Sekin kuoli. Kyllä mä pääsin sinne kylppikerroille. Tää video varmaan loppuu jossain kohtaa, koska mä tapataan nyt koska mulla on aikaa vielä tehdä videoita. Ai vitsi. Älä tule tollaa yllättämään. 1, 2, 3. 4. Ja. Jee. Wow. Ja 24. päivä niin mä tuun kuvaan sen videon jo ennen 24. päivää, koska mä en ehdi joulua. Miten mä varmaan kuvaan sen jossain joululla. Mutta joo, niin mä en ehkä ehdi kuvata sitä. Eli mä kuvaan jouluspesiaalia. Mutta mä kuitenkin julkaisen sen videon jouluaattona. Et se on tavallaan joulua. Siis toi mun häntä ei edes kasva, kun mä otan näitä sinisiä. Tää oli hauskaa, jos mä teen näin tällä. Kyllä mä kylppitän niissä videoissa hyväisin. Tää video rupeaa olemaan suunnilleen tässä. Joten mä koitan yhtä juttua. Mä menen vaan suoraan tollain. Ja katsotaan kuinka pitkälle mä pääsen. Wow! Mä kuolin. Okei, tää video oli tässä, joten se ois moro.